hän soittaa rumpuja. Te ta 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 le. I have the lids, but why I did use it? I don't know. It's too ugly for me. Please, että mun outfit on sitten ruma. Mulla on tämmönen tuntupskoori ja kalsoittelasi, niin mä vaan jos mä oon sitten ruma jälkeen. Mä en saa. Miten laittaa ne julkisiksi? Mä en osaa. Mulla on puskeen rumpusettikin niin. Ootteko te hyvä soittaa? Like putous! Laittakaa like, jos te ootte hyviä soittamaan, niin laittakaa like. Laittakaa like. Ja nyt alkaa soittaa takia. Tietysti sitä rumpaa, kun ne on mun eka kerta, kun mä soitan näitä paskia. Rumput on sitten paskana sitten. Mitä ei testata niitä näin? Ja sitten tietää noita jolkkia, noita rummuja, niin tässä tulee se alkusoitto. Mä oon ihan paska. Mä oon ollut laittaa tää YouTubeen tää video, mutta kun mä oon niin paska tekemään näitä videoita, niin mä en haluais. Niin mä vedän ihan OP, minkä on mulle paras musiikki, mitä mä oon never played. I played this game before! Ui perkele, tää on mun jaloille. I get the bride.